tässä alalla on tärkeää se, että vielä edistää omia taitojaan vielä senkin jälkeen kun valmistuu, koska uutta tulee koko ajan ja sitä tarvii yrityselämässä ja muuallakin, kun lähtee uusia järjestelmiä pyörittämään ja uusia käyttöjärjestelmiä, niin opiskelu jatkuu aina itse asiassa. Tältä alalta myös tämmöisen pienelektroniikkaa, kaikki niin kuin televisiot esimerkiksi ja digiboksit, kaikki tämmöiset. Huoltotehtävät yleensäkin olisi ihan sopivia tämän alan opiskelijoille sille, että on halu oppia sitä elektroniikasta syvällisemmin asioita. Isoja yrityksen palvelukseen haluaa palvelinjärjestelmät hyvin suuressa osassa on ollut nyt. Niin on ohjelmistopohjasta. Tää lähinnä tietokoneen perusteet heti tulee niinku kasaamista ja kaikki tämmöiset siinä vuoden alussa. Et jos niitä ei osaa, niin ne kyllä opetetaan heti.